Koska jokainen meistä on yksilö, halusin luoda korusarjan, joka muovautuu käyttäjänsä mukaan. Vernada-korut ovat yksinkertaisen tyylikkäitä ja yhdistelemällä niitä saat näyttäviä korukokonaisuuksia. Monitoimikoruja voi yhdistellä rajattomasti, näin jokainen voi luoda omaan tyyliin sopivan korukokonaisuuden. Myös yksittäinen koru voi olla monitoimikoru. Esimerkiksi magneettilukollisen rannekorun voit kääntää toisinpäin ja se on toisen värinen toiselta puolelta. Tai pitkän kaulakorun voit yhdistää kaksiriviseksi lyhyeksi kaulakoruksi. Vernada-korut ovat nikkelittömiä, lyijyttömiä ja kadmiumittomia, joten voit käyttää niitä turvallisesti. Myös teräskorut ovat korukäyttöön soveltuvaa ruostumatonta terästä. Unelmoi, usko, taistele, uskalla. Nämä hyvät voimasanat ovat kulkeneet mukanani yrityksen alkuajoista asti. Toivottavasti ne tuovat voimaa myös sinun arkeen.